Tervehdys! Tänään ollaan jouluisissa tunnelmissa, kun vuoros on vuoden viimeinen luonnollista kemiaa kasvivideo ennen joulutaukoa. Ei nu kuitenkaan katot joulukuusen kemiaa, vaan valitaan pikkasen eksoottisempi esimerkki myrttikasvien Myrtaceae-kasviheimosta. Eli tämän lajin nimi on englanniksi New Zealand Christmas Tree, eli se on oikein sopiva valinta luonnollista kemiaa-sarjan joulupuuksi. Ja suomeksi sen nimi on maorihehkupuu, eli Metrosidores excelsa. Ja tämä laji kukkii, tai paremminkin hehkuu punaisena luonnollisessa kasvuympäristössä Uuden-Seelannin Pohjoissaaren rantakallioilla, yleensä tuossa joulun tienoilla. Ja tämä turkulainen yksilö täällä, niin tämä valmistautuu kukkimaan todennäköisesti juurikin jouluaattona. Maorihehkupuun kukkien joulupunainen väri, niin se tulee polyfenoleihin kuuluvista antosyaaniväriaineista, kuten esimerkiksi malvidiini 3O-glukosidista ja syanidiini 3O-glukosidista. Ja tällaisten antosyaaniväriaineiden niin väri vaihtelee punaisesta violettiin riippuen muun muassa tämän oikeanpuoleisen fenolisen renkaa, eli niin sanottu P-renkaa, hydroksyyli- ja metoksyyliryhmien lukumäärästä. Ja normaalisti kasvit houkuttelee tällaisilla väriaineilla pölyttäjiä ja siementen levittäjiä. Sen takia onkin jännää, että tämä maorihehkupuu akkumuloi punaisia väriaineita myös tänne versojuurien sisälle. Ja tämä on aika harvinainen ilmiö, koska normaalisti kasvien juurista löydetään paljon muita suoja-aineita, muun muassa kasvituholaisia, kasvitauteja vastaan. Ja näitä aineita, nämä kasvien juuret pystyy myös erittämään tämän maaperää muiden kasvien kiusaksi. Tämä maorihehkupuun suurin uhka tulee pussieläimiin kuuluvasta kettukususta. Ja tämä kettukusu, niin se on Uudessa-Seelannissa vieras laji. Se tuotiin aikoinaan Australiassa, kun sen ajateltiin olevan potentiaalinen turkiseläin. Ja tämä maorihehkupuu, niin tämä pärjää aika hyvin paikallisia hyönteistuholaisia vastaan, mutta sillä ei ollut mitään evolutiivista mahdollisuutta kehittää kemiallista puolustusta juurikin kettukusua vastaan. Eli aika epäluonnollinen tilanne siis. Ja tämä pussieläin, niin tämä oikeasti muodostaa todellisen uhan monille Uuden-Seelannin kasvilajeille. Sen takia se halutaankin hävittää sukupuuttoon tästä maasta vuoteen 2050 mennessä. Aika hyvä esimerkki siis vieraslajien ongelmallisuudesta. Tämän lajin puolustusyhdisteet on tutkittu äärimmäisen vähän, eli taas voidaan raportoida ihan uutta, aiemmin tutkimaton tietoa. Ja kemiamittareissa me nähdään, että antioksidantit, tanniinit ja hapettuvat yhdisteet on tosi hyvällä tasolla. Ja niistä vastaa käytännössä tanniinit, niin sanotut horsmamaiset tanniinit. Ja muiden myrttikasvien tapaan niin osa näistä yhdisteistä on niin sanottuja muuntuneita horsmamaisia tanniineita. Mutta ne ei kuitenkaan ole riittävän paljon muuntuneita muun muassa kettukusuun vastaan, eli vielä on tämän lajin evoluutiossa kehittämisen varaa. Maoreilla nämä maorihehkupuaineet, ehkä juuri tanniinien antibakteeriset ominaisuudet, niin ne on kuitenkin kelvannut erilaisten infektioiden hoitoon. Ja vaikka tätäkin asiaa pitäisi tutkia vielä lisää, niin joka tapauksessa näiden yhdisteiden ansiosta maorihehkupuun kemiallisen evoluutiopisteet nousee aina tasolla 4/5. Eli loistava suoritus Uuden-Seelannin joulupuulta. Sitten ei muuta kuin hei kaikille vaan oikein hyvää joululomaa ja nähdään.